Tää tilanne on kyllä ihan vitun pakko kuvata, koska mä en päässyt asunnosta ulos. Nyt on pakko mennä täältä vitun rakennustelineiden kautta. Camillan kämpikset oli ilmeisesti lähtenyt johonkin. Mä en tiedä saaks mä tän oven silleen kunnolla kiinni, mutta ei saatana. Ei helvetti. Pitäis saada toi kyllä kiinni. Joutui tekemään tällaisen virtuksen, että mä avasin ton luukun tosta. Tässä oli tikkaat. Virtin ne tikkaat tohon. Ja pitäis kiivetä tonne alas, mutta tosiaan siis ulko-ove ei saanut auki ilman avainta, koska mä en tiedä sitten ilmeisesti kukaan ei oo kotona. Vittu. Pitäisikö tätä kameraa ladata vähän?